Tohtori Jordan! Tohtori Jordan! Tiedemies löydetty kuolleena. Hänen sihteerinsä Jane Hogan on syytteessä murhasta. Kiistät siis myrkyttäneesi tohtori Jordanin, mutta tunnustat, että sormenjäljet ovat sinun. Kyllä, mutta... Siinä kaikki. Jane Hogan, tuomittu syylliseksi. Kenttä täällä. Täällä tohtori Wilson egyptiläisestä museosta. Olen juuri saanut selville jotain, joka voi todistaa Miss Hoganin syyttömyyden. Kyllä, tohtori. Voin jo paljon paremmin, mutta tulen heti. Nähdään myöhemmin, Louis. Tohtori määräys. Kyllä, varmaan. Oli eräs maailman johtavista hieroflykien asiantuntijoista. Hän löysi useita parhaista esineistä. Kuningas Tushin muumionkin. Löysin tämän vanhan egyptiläisen taulun hänen tavaroidensa joukosta. Kirjoituksessa on kuningas Tushin haudan salainen kirous. Kuningas Tushin ikuisen levon häiritsijä on tuhon oma. Tämä voi olla Miss Hoganin lippu vapauteen. Seuratkaa minua, olkaa hyvä. Yli 1000 vuotta sitten hallitsi ylempää Niiliä vanha ja mahtava kuningas. Hän oli ollut sodassa alempaa Niiliä vastaan useita vuosia. Juuri ennen kuin vanha kuningas kuoli, kutsui hän 12-vuotiaan poikansa luokseen. Hän käski henkivartioita vannomaan ikuista uskollisuutta prinssiä kohtaan ja suojelemaan häntä koko ajan, sekä tässä maailmassa että seuraavassa. Vähän ajan kuluttua vanha kuningas kuoli. 12-vuotias poika oli nyt 10 miljoonan ihmisen hallitsija, mutta hän ei kyennyt kantamaan sellaista vastuuta. Hän oli sairaaloinen ja pian hänkin sairastui. Yksikään potilas ei ole saanut niin paljon hoitoa kuin tämä nuorukainen, mutta silti hän heikkeni ja kuoli. Pitääkseen valansa ja voidakseen suojella nuoren kuninkaan henkeä myös kuoleman laaksossa, kaikki henkivartijat joivat myrkkyä. Täällä, näissä katakombeissa, tohtori Jordan on rakentanut seinät täsmälleen sellaiseksi, jollaisina hän löysi ne vanhan pyramidin sisältä. Vuosikausien salaisten tutkimusten jälkeen tohtori Jordan selvitti ikivanhan mystisen reseptin, jota hän kutsui elämän vedeksi. Juuri ennen kuin hänet löydettiin kuolleena, oli tohtori Jordan antanut kummallekin kuolleelle vartijalle annoksen. Heidän olisi pitänyt herätä kuolleista, mutta yritys epäonnistui. Tohtori Jordan löydettiin tästä, kuningas Tushin jalkojen juuresta. Loput tiedätkin. Mutta mitä te ette tiedä, herra Kent, ja mistä minä olen vakuuttunut, on se, että tohtori Jordan uhmasi vanhaa varoitusta olla avaamatta kuningas Tushin arkkua. Myrkkynuoli. Se surmasi tohtori Jordanin. Niin, ja Miss Hogan voi päästä vapaaksi. Louis!
Jane Hogan päästetty vapaaksi. Ha, tällä kertaa olin sinua parempi, Louise. Kyllä, oli onnesi, että olin loukkaantunut. Muuten, kuka sinulle kertoi, että olin museossa? Muumiamies.